Moi vaan kaikille! Tässä videossa mä kerron teille 3 tositarinaa, joissa jotkut lapset ovat melkein kidnappattu tai ollut muussa vastaavanlaisessa vaarassa. Nämä kaikki tarinat ovat löydetty Redditistä. Mutta pidemmittä puheitta, sammuttakaa valot, laittakaa kuulokkeet korviin ja nauttikaa videosta. Tämä tapaus tapahtui 6 vuotta sitten, kun olin 7-vuotias. Tuolloin en ymmärtänyt tilanteen vakavuutta, mutta nyt, vuosien jälkeen, olen vasta ymmärtänyt, miten vaarallisesta tilanteesta oli kyse. Ennen kuin aloitan, haluan sanoa, että voi olla mahdollista, että miehellä ei ollut pahoja taka-ajatuksia ja katsoin koko tilannetta vaan väärästä näkökulmasta. Mutta sen te voitte päättää, kun olen kertonut, että mitä oikeasti tapahtui. Kaikki alkoi siitä, kun olin syömässä päivällistä pienessä ravintolassa äitini ja siskoni kanssa. Kun olimme syöneet, äiti maksaa ateriamme ja kun hän oli maksanut, käännyin ja lähdin kävelemään ulos ravintolasta. Ojensin käteni, jotta äitini voisi tarttua siihen ja voisimme kävellä yhdessä autollemme. Tunnen jonkun tarttuvan käteeni ja jatkan matkani kohti ulko-ovea, olettaen käveleväni äitini kanssa. Jos äitini ja siskoni eivät olisi huomanneet tätä, olisin varmasti kävellyt ulos asti, täysin tuntemattoman miehen kanssa. Äidin huutaessa nimeäni, mies päästää kädestäni irti ja jatkaa nopeasti matkaansa ravintolasta ulos. Tuolloin meitä tilanne lähinnä huvitti, koska otin jotain tuntematonta kädestä kiinni, koska luulin hänen olevan äitini. Kun tulimme ulos ravintolan parkkipaikalle, näin sen miehen menevän tosi kliseiseen valkoiseen pakettiautoon ja ajavan nopeasti pois parkkipaikalta. Tietenkään valkoinen pakettiauto ei tee sinusta pahaa ihmistä, mutta minusta se oli creepyä, sillä ravintolassa ei ollut tuolloin muita ikäisiäni lapsia. Äitini sanoo, että ajattelen tilannetta liikaa, ja hän voi olla oikeassakin, mutta minulla on silti semmoinen outo tunne, että se tilanne ei ollut niin viaton kuin kaikki luulevat. Joten mahdollinen kidnappaaja, toivottavasti emme enää koskaan tapaa. Oli vuosi 2007 ja olin tuolloin 5. luokalla. Mä tykkäsin olla usein yökylässä kaverillani. Hän asui Redford, Michiganissa ja hänen talonsa oli noin 5 korttelin päässä minun kodistani. Yövyin siis kaverini luona ja seuraavana aamuna heräsimme 8 aikoihin ja meidän teki mieli jotain herkkuja. Sanoin kaverilleni, että voin käydä nopeasti polkupyörälläni minun kotini lähellä olevalla huoltoasemalla. Joten puin päälleni, nousin pyöräni selkään ja aloin polkemaan kohti huoltoasemaa. Kun olin matkalla kohti huoltoasemaa, joku valkoinen mies ajaa lava-autolla viereeni ja rupeaa heittämään minulle hieman sopimattomia kommentteja vaatteisiin liittyen, kuten mukava pikku hame ja kaikkea vastaavaa. Pitäkää siis mielessä, että olin 5-luokkalainen tummaihoinen pikkutyttö. Sitten mies kysyy minulta, että tarvitsenko kyytiä. Hän raottaa auton ovea ja käskee minun hypätä kyytiin. Äitini on opettanut minulle, että jos joku alkaa jahtaamaan minua, minun pitää juosta karkuun niin kovaa kuin vaan pystyn ja kirkua apua samalla. Tämä olisi paras tapa saada muiden ihmisten huomio ja näin nopein tapa myös saada apua. Jos jään kiinni, minun pitää yrittää lyödä kiinniottajaa haarojen väliin. Joten aloin polkemaan karkuun niin nopeasti kuin pystyin. Mies ei yrittänyt tulla perääni, mutta hän huusi perääni ja haukkui minua muun muassa huoran penikaksi. En ikinä uskonut, että minä voisin joutua tuommoiseen tilanteeseen, ja se vaivaa minua edelleen tänäkin päivänä.
Tämä tapahtui minulle, kun olin todella nuori, jotain 3-vuotias tai sinne päin. Isoveljeni oli tuolloin 5-vuotias ja äitini oli raskaana ja odotti nykyistä pikkuveljääni. Elettiin siis 80-luvun puoliväliä ja olimme kaikki pihalla leikkimässä, koska meillä ei ollut oikeastaan parempaakaan tekemistä. Asuimme Alabaman osavaltiossa, pienessä talossa, joissa oli avoin etupiha. Oli keskipäivä ja äitini oli sisällä talossa laittamassa pyykkiä kuivamaan ja minä ja isoveljeni olimme siis leikkimässä etupihallamme. Isoveljeni sanoi hakevansa 3-pyöränsä ja meni talomme takapihalle ja sillä aikaa minä jäin odottamaan etupihalle. 3-vuotias minä ei ajatellut tilannetta sen kummemmin ja odotin veljeni kiltisti, kunnes mä näen mustan 4-ovisen auton pysähtyvän meidän pihan eteen. Auton takaovi aukeaa nopeasti ja autosta kurkistaa punahiuksinen keski-ikäinen nainen. Nainen sanoo minulle, hei, nätti tyttö siellä, haluaisitko vähän karkkia, jota mä toin just sua varten? Sanoessaan tätä, hän tuijottaa minua leveä hymy kasvoillaan ja pyöritellessään värikkäitä makeisia käsissään. Naisen ääni kuulosti jotenkin hauskalta ja se sai minut kikattamaan. 3-vuotias minä ei edelleenkään nähnyt tässä tilanteessa mitään epämääräistä ja lähden vaappuen käylemään autoa kohti hakemaan noita karkkeja. Kun olen vihdoin naisen luona, ojennan paksun käteni karkkia kohti, kunnes yhtäkkiä tunnen minua aggressiivisesti vedettävän sisälle autoon. Nainen ei enää hymyillyt ja sen sijaan hän tuijotti minua kylmästi silmiin, vetäessään minua sisälle autoon. Alan potkimaan, huutamaan ja itkemään. Tässä kohtaa isoveljeni oli tullut takaisin etupihalle ja nähdessään tämän hän alkaa huutaa äitiäni apuun. Sitten kuulen äitini huutavan hulluimpana kuin koskaan. Päästä irti pikkutytöstäni. Nainen päästää minusta irti ja putoaa maahan. Nainen sulkee auton oven ja auto kiihdyttää nopeasti pois näkyvistä. Äitini juoksee luokseni itkien ja kysyy, että mitä oikein ajattelin ja että satuttiko nainen minua. Hän kysyi minulta vaikka mitä, mutta mä en vain ymmärtänyt, miksi se nainen ei antanut minulle sitä karkkia ja sitten yhtäkkiä rupesi puristamaan kättäni niin kovaa. Kun olin vanhempi, äitini kertoi minulle tästä tapauksesta. Tapauksen jälkeen hän oli tehnyt asiasta rikosilmoituksen ja tuli ilmi, että hänen kuvaileva nainen ja sen mustan auton rekisterinumero mätsäsi erään ihmisporukan kanssa, jotka kaappasivat nuoria tyttölapsia ja kävivät heillä ihmiskauppaa. He kuuluivat tämmöiseen ihmiskaupparinkiin, joka oli saanut alkunsa Saksasta. Alueeltani oli kadonnut yhteensä 6 lasta, eikä heitä koskaan löydetty. Kiitti kun katoit ja toivottavasti tykkäsitte noista 3 pelottavasta tarinasta. Vaikka näitä mun kauhutarinoita ja tositarinoita on viihdyttävää kuunnella, on kuitenkin hyvä muistaa, että osa niistä on kuitenkin karmivia kokemuksia, joita ihmiset ovat oikeasti kokeneet. Ja niistä voimme oppia ja mahdollisesti välttyä itse joltain vaaralliselta tilanteelta. Mutta me nähdään seuraavassa videossa, seuraavalla kerralla, ja se on moro.